Joo. Ajattelen, jos nämä olisi 6-metrisiä pätkiä, niin tähänkin tässä laittaa noin 4 eri rautaa. Kun ne joutuu vähän päälle. Mennään tuossa puhelimen kanssa. No ne on siellä. Ne on muuten aarne noin pikkuisen. Tämä. Tämä. Se on mekki tuolla kaivurissa. Kiitos. Joo, me ei niitä varmaan kukaan. Ruostaa ne jossain. Putkihommiikin tekemään. Huomaaks, kun on hyvä kuva? No joo. On se todella aika hyvä kuva. Joo. Mikä? Että oot valokuvassa. No eikä nyt kun sunhan on väärinpäinkin ja SIM-kortti puuttuu.